Päkinit on vuohieläimiä. Ne elelee normaalisti laumoissa ja niitä tavataan muun muassa Assamin alueella, Bhutanissa, Myanmarissa ja sitten Kiinan puolella. Ja ne elää tavallisesti tämmöisissä vuoristoisilla alueilla, eli ne on aika hyviä kiipeilemään. Päkinien uhanalaisuusluokitus on vaarantunut tällä hetkellä. Ja niitä uhkaa pääasiassa salametsästys. Niillä on tommoset hienot sarvet, jonka vuoksi niitä pyydetään, ja ihan ravinnoksi myös. Ja sitten tietysti elinympäristöjen tuhoutuminen, eli maanteita rakennetaan, metsiä kaadetaan. Päkinit kuuluu eurooppalaisten eläintarhojen tämmöiseen yhteiseen suojeluohjelmaan, ja sitä kautta yritetään pitää hyvin elinvoimainen kanta niissä myös tällaisissa tarhaolosuhteissa. Osana tätä suojeluohjelmaa meille saapui nyt 4 urostakinia. 2 niistä tuli Münchenin eläintarhasta Saksasta ja 2 sitten Brnon eläintarhasta Tsekeistä. Ne on kaikki tämmöisiä nuoria yksilöitä, eli 2-3-vuotiaita. Eli meillä on tämmöinen poikamieslauma koossa sitten. Tällaiset uroslaumat on kans todella tärkeitä suojelun kannalta. Takinit on märehtiöitä ja useilla märehtiöillä lisääntyminen tapahtuu tosiaan niin, että laumassa on 1 johtava uros ja useita naaraita. Poikasia tulee niihin laumoihin kuitenkin aina puolet ja puolet, eli puolet uroksia ja puolet naaraita. Joten meillä on tarvetta myös ylläpitää tällaisia uroslaumoja eläintarhoissa. Ja se on tärkeää myös tämän lajin geneettisen monimuotoisuuden kannalta. Korkeasaaressa on aiemminkin ollut takineja. Edellisen kerran noin 7 vuotta sitten meillä oli ihan tämmöinen lisääntyvä lauma. Ja mahdollisesti tähän nykyiseenkin porukkaan lisätään naaraita jossain kohtaa tai osa meidän uroksista lähtee sitten lisääntymään muihin tarhoihin. Tervetuloa Eläinten saarelle. Korkeasaari.